Ei se nappula, se kato aina lattautu. Se on jännä se lattautu. Se ei niinku heti toimi aina tuo vesi. Oi helvetti. Se saattaa mennä muutama tunti, sitten se taas vettä. Mikähän vittu siinä on? Välillä toimii, välillä ei. What is the problem in there? What is the problem? Anna tuu mihinkään. What is the problem? Sun satana vittu liveihin. Mä en tuu. Kato mulla se satana. Ei vittu sentään. Se loppu nyt. Ehkä kun on hyvä. Anne Mattilaa. Linnut, ja lentäkää pohjoiseen, mun meitä ikävä on ja sydäntä paleltaa. Linnut, tehkää pesä sydämeen ja sulattakaa tämä routainen maa. Nyt en kuulla ääntä peippojen. Siirre pansinen kohoten, lintujen. Tavoittimaan. Hyvä biisi. Oh. Linnut, tehkää pohjoiseen. Ikävä on ja sydäntä paletaan. Tää on hyvä biisi. Linnut, tehkää pesä sydämeen ja sulattakaa tämä routainen maa. Vanha pilkkimestari. Saatana, koska mennään pilkkimään muuten? Tänään mennään pilikki. Tänään! Tänään lähdetään pellolle pilikkiin, kun tuonne pihalle mennään pilikkimään tänne. Lintujen. Tuo on se vittu vanhoja biisejä, mullakin tulee. Saatana flashback, kylmät väreet saatana. Jouko. Vittu kylmät väreet saatana biisistä. Ei. Tästä biisistä tulee. Nämä on hyviä vanhoja kun on ralleja. Tänään kevään pihalla pilikin. No, onks se joku tässä? Kyllä me vikaikaisen kevään tulee jäälläkin sen myöhemmin. Vittu kun siellä on jossain joku on, niin mä olisin mennyt munasella lumikengillä. Vittu se ei usko täällä lumikengät saatana. Siellä on lumikengät, on. Mä vittu saatana. Kato, täällä on lumikengät, perkausi munasella mennä, mutta ei annettu mennä. No mennä. eikö se pistetää sukkamunna? Ei annettu mennä. Sukkamunna. Tää on hyvä pisi. Mutta pelikillä käypä, sitä tulee ja hangessa kato. Voidaan mennä pilkkimään. Pelikillä käypä hangessa. No mitä? No mä käypä jossain se jäälläkin ihan käypä. Mitä luulet, että sä tulet niinku tänään niin? Ahvenia. Mokkia pahtamaan. Tänään tulee ahvenia. Niin varmaan tulee joo. Noniin, jatama. Onks tää? Sitten se loppuu se katsominen. Onni PK. Ja Onni PK. Sitten toi. Joku toinen katsoja. Loppuu se katsominen. Ei. Pohjoiseen! Ikävä on ja sydäntä paleltaa. Linnut, tehkää pesä sydämeen ja sulattakaa tämä routainen maa. Linnut, lentäkää. Viinapullo ei pysy vielä ihan kokonaan vähän laehtunut. Pitää ottaa vähän kuuria enemmän, että pysyy tuo viinapullo tuossa.
Ei ole vielä valmis. Mutta muistakaa, katsokapa tätä.